Mä itse toimin varhaiskasvatuksen alueella ja varhaiskasvatus tietysti on hirveän semmoinen, voi sanoa, että siellä rakentuu se ihmiselämän perusta ja varhaiskasvatukseen on paljon kiinnitetty viime aikoina huomiota. Me niin kuin omissa tutkimushankkeissa, tutkimusryhmässä pyritään selvittämään sitten sitä, että missä määrin niin kuin kaikilla lapsilla on mahdollisuus päästä sinne niin kuin hyvän varhaiskasvatuksen äärelle, että onko joitain pulmia siinä, onko jotakin meidän järjestelmissä, käytännöissä sellaisia asioita, jotka tuottaa mahdollista eriarvoisuutta niin kuin erilaista taustoista eri puolilta Suomea tuleville lapsille ja mistä tässä kaikessa on kysymys. Aika paljon niin kuin näiden meidän tutkimusryhmän ja niiden tutkijoiden, joiden kanssa itse työskentelen, niin tutkimuksen tuloksia on voitu hyödyntää vaikkapa Suomessa varhaiskasvatuslainsäädännön uudistamisessa, varhaiskasvatuksen opetussuunnitelman kehittämisessä, sitten myöskin tämmöiset laatusuositusten tekemisessä. Että tietysti vielä sitten pyrkimys on se, että pystytään myös kansainvälisesti toimimaan.